Oot sä vittu... Vittu... Heitin teko! Vittu! Herran vitu juma! No niin sinä vittu... Voi vittu näitä vitu... Voi vittu... Tulkaa! Voi vittu... Mä tapaan teidät kaikki. Mitä vittu sä teet täällä turha pas... Mulla on homo. Mä vittu mä ammun teidät kaikki ensin. Vittu onko tähtäällä täällä... Vittu mä en ollu ees ampuva. Voi vittu vittu... Älä vittu tähtäällä sit. Ai vittu! Feind gesichtet. No hoi... Feind gesichtet. Feind gesichtet. Positiv. Feind gesichtet. Alles klar. Antiterror 1 ist angewiesen. Team. Positiv.